Buenos dias, hermanos. 19.1.2026 Big Year. Marko heittää taas sanomaan purkkeen ja sää lähtee N-Y-T ja nyt. Viikonloppu kuulee taas ja jätkät on taas meiningeissä niin kengiolait ollaan kuin isot herrat Helsingissä ykköset päällä. Mä liidän niin kuin leija. Heitti kun sä näet, te kaadutte ku keilat. Otella jos haluat kokeilla miten blokeilla totelalle joita jolloin liikaa otetaan. Joo, sori eikä tossa sulle liikaa teksti, pistä rekki päälle. Ja pistä se vielä nettiin, et senkin voi joku eti sun puolesta. Ku ei sulla ees mitään aitoa sun puolella. En mä halus liikaa sulta udella, vaik tieto onkin mun unelma. En oo varma onko vieläkin syvä unessa, kun tuntuu et on jotenkin taas ihan kussassa. Niin kai se on, se ottaa kiinni. Ei se kato sua tai sun pankkitiliin. Mua se pelkää ku all liian clean. Sama aikaan too fucking real. Tiedä vittu, pitäisikö siitäkin vaan rahoittua? Tano. Vitu, tiputa vitusti taas sitä rumminta kuvitusta ilman lupia, mut ei tietenkään ilman huvitusta. Liian vakavaks jos tänä iltana rupeaa. Saa aamurepi suihkussa otsasta rupea. Siinä sitten vasta onkin kerraksen hupia ja sori mut sit tää tehtiin ilman lupia. Ne nyt onneks on menneen talven lumia, mut en mä tiedä onko mulle ens talven tukia. Tai no vittu sit mä teen kaikki massini ite, vaan on sen kautta mun nimen ja kannon ja kiven. Halpo riimejä alusta loppuun, sori siitä mut kyllä vielä tähänkin tottuu. Alustais olla vähän liikaa hoppu, mut kun teen virheet, en niiden mitään lohtuu. Peace.